Meikäläinen tässä tänään. Tänään me pelataan vähän jalkapalloa. Nyt ollaan Crossbar Challenge mun tosi löysällä pallolla. Ja anteeksi, tässä voi mennä vähän aikaa, koska mä en ole mikään parhaan editoija. Niin mulla voi vähän kestää tässä, niin video taitaa olla vähän kauan teille. Mut katsotaan, jos mä saan crossbarria. No ainakin mä kokeilen saada. Meni. Oli muuten kaunis veto. Heti crossbarriin. Noniin, 6. Tähän meni jonnekin muualle. Ei vitsi. Eli ette varmaan nähnyt sitä, mutta mun kengät on ihan mutaset. Ja pallo on äsken oli ihan vitsin mutana. Se meni just tosta mustasta hiekasta, mä en tiedä mitä se on. Musta hiekka ja nyt alkoi vähän sataa lunta. Toivottavasti se ei haittaa paljon, koska tuossa on se musta pilvi. Tuolla se mustin. No mä en ole varmaan tällä enää kauan, niin kokeillaan saada mun toinen crossbari. Toivottavasti te näette mun perään. Olipa muuten lähellä. Okay. Tuo olipa muuten lähellä. Ette ole varmaan nähnyt, mutta se oli niin lähellä, että se olisi osunut teihin. No, uusi veto. Mentiin.